Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Ja tosiaan olen Outi Kanste ja työskentelen täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ja mielenterveysyksikössä, ja sitten osa työajasta menee tuonne lapset, nuoret, perheet yksikköön. Ja tosiaan aiheeksi on annettu yhteistyö opiskelijoiden mielenterveys- ja päihdeongelmien hoidossa. Ja kuten tämän päivän aikanakin on tullut jo esille, niin tarvehan yhteistyölle on todellakin huutava, ja nyt puhutaan siitä kunnallisesta opiskeluterveydenhuollosta tässä yhteydessä erityisesti. Eli mielenterveys- ja päihdepalvelujen tarvehan on opiskeluterveydenhuollossa kasvanut, ja näyttää siltä, että nykyisillä resursseilla ei sitten pystytä vastaamaan siihen hoidon tarpeeseen riittävän hyvin. Ja siksi me tarvitaan yhteistyötä sekä perustason matalan kynnyksen palvelujen että sitten erityistason palvelujen kanssa. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin ehkäisevä mielenterveys- ja päihdetyö ja alkavien häiriöiden ensioireiden tunnistaminen, lievien ja keskivaikeiden häiriöiden hoitaminen, ne kuuluu meidän kaikkien opiskeluterveydenhuollon ammattilaisten työhön. Kaiken sen muun työn ohella, mitä siellä sitten opiskelijoiden kanssa arjessa tehdään. Ja mielenterveys- ja päihdeoireiden hoitamisen osuus työajasta, me on kysytty sitä opiskeluterveydenhuollon lääkäreiltä ja hoitajilta, ja se on heidän arvioiden mukaan noin neljännes työajasta. Tarvetta olisi käyttää enemmänkin työaikaa, yli kolmannes siitä työajasta. Ja vaihtelu on tietenkin suurta, että osa ei pysty käyttämään laikaan työaikaa tähän, ja osalla sitten on paremmat mahdollisuudet, että aika suurta vaihtelua maassa on tämän suhteen. No, mielenterveys- ja päihdepalveluthan tulisi kunnissa tarjota opiskelijoille ensisijaisesti siellä opiskeluterveydenhuollossa, eli siellä oppilaitoksissa tai keskitetyissä opiskeluterveydenhuollon toimipisteissä. Ja lisäksi nämä mielenterveyspalvelut ja päihdepalvelut, ne tulisi järjestää kokonaisuutena yhdessä sitten muun kunnassa tehtävän mielenterveys- ja päihdetyön kanssa sekä muun sosiaali- ja terveydenhuollon kanssa. Ja tämä niin kuin edellyttää sitten, että meillä on sitä toimivaa yhteistyötä. Ja yhteistyötä vaikeuttaa se, että nämä palvelut on usein hyvin hajallaan. Ja toisaalta sitten saattaa olla, ettei ole sellaista yhteistyökulttuuria tavallaan. Ne ammattikulttuurit on erilaisia, ei välttämättä tiedetä sitä toisten tekemästä työstä tarpeeksi hyvin. Ja opiskeluterveydenhuollossa meidän tuli huolehtia siitä, että ne opiskelijoiden mielenterveys- ja päihdepalvelut muodostaa tämmöisen toimivan kokonaisuuden sen opiskelijan kannalta, ja ne palvelut olisi helposti saavutettavia. No, sitten katsotaan, että minkälaisia yhteistyötahoja löytyy. Eli nämä palveluthan ovat hyvin moninaisia, nämä mielenterveys- ja päihdepalvelut. Ja niitä palveluja tarjoavat useat eri tahot. Ja tässähän on vaihtelua sitten maassa todella paljon. Ja usein, että se opiskelija saisi semmoista oikea-aikaista ja riittävää tukea ja apua sit omiin ongelmiin, niin se edellyttää, että opiskeluterveydenhuollosta tehdään sitten yhteistyötä opiskeluhuollon muiden toimijoiden kanssa ja sitten myös oppilaitoksen ulkopuolisten tahojen kanssa. Me tarvitaan tueksi myös mielenterveys- ja päihdetyön erityistyöntekijöitä, muita perustason tai matalan kynnyksen palveluita tuottavien tahojen kanssa ja tietenkin hyvää yhteistyötä sen erikoissairaanhoidon kanssa, jotta se opiskelija voitaisiin hoitaa mahdollisimman pitkään siellä opiskeluterveydenhuollossa ja ohjata sitten jatkohoitoon, kun se tuki ja apu ei sitten ole riittävää, mitä pystytään tarjoamaan. Ja silloin se koordinaatiovastuu, kuten kaikki tiedetään, niin pysyy siellä opiskeluterveydenhuollossa, vaikka ne palvelut tuotetaan sitten mahdollisesti muualla, ja me huolehditaan sitten hoidon jatkuvuudesta opiskeluterveydenhuollosta käsi. Tuossa on sitten kuvattu noita yhteistyötahoja vielä tarkemmin, eli keskiössähän on se opiskelija ja hänen lähipiirinsä, perheet, ystävä, huoltajat. Ja sitten näitä ydintoimijoita on tietenkin opiskeluterveydenhoitaja ja lääkäri. Ja
he sitten tekee, puhutaan tämmöisestä horisontaalisesta yhteistyötä, työstä, eli tuossa vaakatasolla olevasta, he tekee yhteistyötä muun perustason ja sitä täydentävien palvelujen kanssa. Puhutaan myös matalan kynnyksen palveluista. Sitten toisaalta tehdään vertikaalista yhteistyötä esimerkiksi tänne erityistason palvelujen, eli esim. Erikoissairaanhoidon suuntaan ja vaativiin palveluihin myöskin. Mutta sitten kun on puhe yhteistyöstä, niin sitä voidaan tarkastella muistakin näkökulmista. Eli puhutaan yksilötasolla ammattilaisten välisestä yhteistyöstä tai toisaalta ammattilaisten ja asiakkaan tai potilaan opiskelijan välisestä yhteistyöstä. Asiakas- tai potilastyön tasolla olevasta yhteistyöstä tai strategisen tason yhteistyöstä. Organisaatiotasolla voidaan tehdä toimintayksiköiden ja palveluiden välillä. On sisäistä ja ulkoista. Eli yhteistyöstä, kun puhutaan, niin se kehys se on hyvin monimutkainen ilmiö. Ja sosiaali- ja terveydenhuollossa yhteistyö on perinteisesti organisoitu moniammatillisina tiimeinä, jotka sitten ylittää yksikköjä organisaatiorajoja. Katsotaan sitten tarkemmin, että mitä on nuo perustason tai sitä täydentävät palvelut opiskelijoiden mielenterveys- ja päihdetyössä, minkälaisia toimijoita siellä voidaan tunnistaa. Eli ihan ydinpalveluja tuottaa siis terveydenhoitaja ja lääkäri siellä opiskeluterveydenhuollossa. Sitten on terveydenhuollon psykologi ja muut mielenterveys- ja päihdetyöntekijät. Sitten on opiskeluhuollon muut palvelut. Toisella asteella psykologi- ja kuraattorin palvelut ja hyvinvointipalvelut tai hyvinvointityö sitten tuolla korkeakoulupuolella. Sitten on terveyskeskuksen yleisiä palveluita, vastaanotto- ja päivystyspalveluita esimerkiksi, kunnan muita mielenterveys- ja päihdepalveluita, kunnallisen sosiaalihuollon palveluita, nuorisokulttuuri- ja vapaa-ajan palveluita. Sitten on näitä ohjaamopalveluita, joissa on siis koottu samaan yksikköön useampia palveluntuottajia. Ja sitten on kolmannen sektorin palvelut ja Kelan palveluita, jotka siis muodostaa sen perustason ja sitä täydentävät palvelut. Toki tähän voi muitakin lisätä, mutta tämä on yhdenlainen jäsennys. Sitten on erityistason palveluita. Eli siellä on tuo erikoissairaanhoidon puoli. Toimijana on se somaattinen puoli ja sitten on tämä nuoriso- ja aikuispsykiatria. Päihdehuollon erityispalvelut, sosiaalihuollon erityispalvelut, erilaiset Kelan ja vakuutuslaitosten palvelut ja sitten on yksityinen sektori, joka myöskin tuottaa sitten omia palveluita. Sitten on tämä vaativan tason palvelut ja täällä on vaativat nuoriso- ja aikuispsykiatriset palvelut ja vaativat päihdepalvelut voi ajatella olevan täällä ja lastensuojelun vaativat palvelut, esimerkiksi koulukodit ja tämän tyyppisiä. Eli hyvin monimutkaisessa, monisyisessä verkostossa toimitaan. No, mielenterveys- ja päihdepalvelujen tarjonnassahan on vaihtelua maassa, kunnissa alueellisesti. Yleensä ottaen väestömäärältään suurilla alueilla ja suurissa kaupungeissa on paremmin tarjolla palveluita kuin pienemmissä. Ja esimerkiksi tuossa on otettu etsivä nuorisotyö. Se on lähes kaikissa kunnissa tarjolla ohjaamopalveluja 23%. Työpajatoimintaa 3/4 ehkä kunnista. Et siinäkin on aika isoja vaihteluja. Ja nuorten palveluissa usein puuttuu tieto siitä, että kenellä on se kokonaisvastuu nuoren hoidosta. Palvelut on pirstaloituneet, puhelinaika on usein ruuhkainen, se on lyhyt, sähköistä ajanvarausta käytetään vielä aika vähän. Ja sitten on nuo ikärajat, että ne vaihtelee kyllä sitten myöskin palvelusta toiseen ja alueellisesti. No tuossa on vielä horisontaalista ja vertikaalista yhteistyötä esimerkkejä, mitä sillä tarkoitetaan. Eli horisontaalista yhteistyötä on esimerkiksi tämä monialaisen yksilökohtaisen opiskeluhuollon, tämän asiantuntijaryhmän toiminta siellä oppilaitoksessa, jossa siis terveydenhoitaja ja lääkäri ovat jäsenenä. Sitten on ihan työparityöskentelyä, esimerkiksi terveydenhoitaja ja psykiatrin sairaanhoitaja oppilaitoksessa on esimerkki siitä. Sitten on tämä vertikaalista yhteistyötä. Hoitoketjut rakentuu vertikaalisesti
yleensä. Sitten on tämmöisiä konsultatiivisia ja jalkautuvia psykiatrisia palveluja sieltä erikoissairaanhoidosta. Sitten on tämä yhteistyö tämän psykiatrisen sairaanhoitajan kanssa. Tässä on aika villejä käytäntöjä maassa, hyvin erilaisia toimintakäytäntöjä. Eli joissakin oppilaitoksissa tai sitten näissä keskitetyissä opiskeluterveydenhuollon toimipisteissä on ja toimii psykiatrisia sairaanhoitajia, jotka osallistuu siihen opiskelijoiden hyvinvoinnin edistämiseen ja tarjoaa sitten tämmöisiä matalan kynnyksen mielenterveyspalveluja. Ja tämä on todettu toimivaksi työtavaksi, mutta tosiaan, että niitä on harvoin vielä tarjolla. Ja suurin osa siitä työstä näyttäisi olevan yksilövastaanottoa, mutta toisaalta he pitävät myös ryhmiä erilaisia opiskelijoille ja sitten osallistuvat siihen yhteisölliseen opiskeluhuoltotyöhön. Ja näissä on tosiaan tärkeää varmistaa se sairaanhoitajien osaaminen siitä nuorisopsykiatrisesta työstä, että siinä näyttäisi olevan kirjavuutta siinä osaamisessa. Ja sitten toisaalta tiivis yhteistyö opiskeluterveydenhuollon ammattilaisten kanssa ja muiden myös opiskeluhuollon muiden toimijoiden kanssa. Hoitoketjuja on kysytty opiskeluterveydenhuollon vastuuhenkilöiltä, että missä määrin hoitoketjuja olisi kunnissa käytössä, niin 2/3 on syömishäiriöiden hoitoketju nuorille tai opiskelijoille, noin 1/2 päihteiden käyttöön liittyvä hoitoketju, masennuksen hoitoketju ja sitten vähän alle 1/2 tuo mielenterveyshäiriö, niin tämmöinen yleinen hoitoketju, eli vielä olisi niin kuin kehittämisen tarvetta ja parantamisen varaa, ja tämähän on aika lailla sitten esimiesten ja vastuuhenkilöiden sitten vastuulla näiden hoitoketjujen saaminen sinne omalle tuota alueelle. Sitten on nuo konsultatiiviset ja liikkuvat nuorisopsykiatriset palvelut. Varsinaisesti, tai jos ajatellaan opiskeluterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välillä, niin varsinaisesti valtakunnassa näyttäisi, että ei ole mallinnettua sellaista toimintaa. Mutta että tämmöisiä käytännön paikallisia ratkaisuja on esimerkiksi Länsi-Pohjan sairaanhoitopiirissä ja Tampereen kaupungissa sitten tehty. Ja esimerkiksi Länsi-Pohjassa niin nuorisopsykiatrian poliklinikan työntekijät työskentelee joka toinen viikko siellä opiskeluterveydenhoitajan työparina oppilaitoksissa. Sellaisissa, joiden opiskelijoilla on tarvetta näille palveluille ja jotka toisaalta sijaitsevat sitten etäällä sieltä poliklinikasta. Lisäksi Tampereella tehdään säännöllisesti yhteistyötä konsultaatioiden osalta, eli siellä opiskeluterveydenhuollossa käy Tampereen kaupungin nuorisopsykiatrin, psykiatrien poliklinikan psykiatri ja sitten vuoroviikon mielenterveys- ja päihdepalvelujen konsultoiva aikuispsykiatri. Ja näissä niin se lääkäri ei ole enää se ainut lähetteen kirjoittaja, vaan myös esimerkiksi psykologi voi sitten lähettää opiskelijan sinne erikoissairaanhoitoon, että tämä on aika semmoinen. Mutta tosiaan valtakunnan tasolla tätä toimintaa tiettävästi ei ole sitten mallinnettu. No tuossa on vielä mielenterveys- ja päihdetyön erityistyöntekijät, niitä me tarvitaan siinä yhteistyössä. Siellä on psykologia ja psykiatrin sairaanhoitaja, päihdetyöntekijä esimerkiksi. Ja nämä voi tosiaan työskennellä siellä oppilaitoksessa, opiskeluterveydenhuollon toimipisteessä tai sitten terveyskeskuksessa. Ja olisi hyvä, jos työntekijällä olisi mahdollisuus jalkautua sinne oppilaitokseen osaksi sitä tiimiä, joka kootaan sen opiskelijan hoidon toteuttamisen tueksi. Mutta tässäkin niin se koordinaatiovastuu tulisi säilyä siellä opiskeluterveydenhuollossa, jos ne palvelut sitten saadaan muista yksiköistä. No, minkälaisia yhteistyön mahdollisuuksia sitten on? Tässäkin on kysytty terveydenhoitajilta ja lääkäreiltä asioita sieltä opiskeluterveydenhuollosta. Aika hyvin toisen asteen oppilaitoksissa terveydenhoitajan on mahdollista tavata opiskelija ihan tämmöisen tukea antavan keskustelun merkeissä. Suurimmassa osassa kunnista tämä on mahdollista. Ammattikorkeakoulussa sitten hieman harvemmin. Ja lääkärin on mahdollista tavata opiskelija sitten 3/4 kunnista ja
toisen asteen oppilaitoksissa ja ammattikorkeakoulussa tämä on sitten vähän harvemmin mahdollista. No, tuossa on sitten, kysyttiin myös psykososiaalista tuesta. Eli kuraattorille ja psykologille aika hyvin pystytään ohjaamaan toisen asteen oppilaitoksissa, jossa se on siis lakisääteistä. Ja sitten psykiatrille sairaanhoitajalle arviolta, joka olisiko neljännessä, olisi mahdollisuus ohjata. Ja tuo ryhmätoiminta on semmoinen, että sitä on aika vähän nimenomaan toisen asteen oppilaitoksissa, ammattikorkeakoulussa sitä on vähän enemmän. Tuossa sitten kysyttiin yhteistyön mahdollisuuksista, minkälaisia, eli puhelinkonsultaatiota oli aika hyvin käytössä sekä terveydenhoitajille että lääkäreillä, yli 90% oli se mahdollisuus. Mutta toisaalta sitten konsultaatiota sähköisten tietojärjestelmien kautta niin oli huomattavasti vähemmän, erityisesti terveydenhoitajilla. Sitten on tuo potilastyönohjaus, josta oli myös aamupäivällä jotain puhetta, että se on aika harvinaista vielä, että noin joka viides terveydenhoitajalla on mahdollisuus tähän potilastyönohjaukseen, eli käydä niitä vaativia asiakastapauksia läpi kokeneen ammattilaisen kanssa. Ja näin. No, mitkä sitten on semmoisia toimivia yhteistyömuotoja? Katsotaan niitä tuosta. Eli tässäkin on terveydenhoitajat ja lääkärit nimenneet, että mikä on sellainen hyvä tapa toimia yhdessä opiskelijoiden mielenterveys- ja päihdeasioiden osalta. Eli työparityöskentely koetaan hyväksi ja tehokkaaksi. Yhteisvastaanottoja voi olla jonkun toisen ammattilaisen kanssa. Psykologin ja psykiatrisen sairaanhoitajan palvelut siellä oppilaitoksessa tai sitten liikkuvana siellä alueella. Sitten on erilaiset ryhmät ja luennot muille opiskeluhuollon toimijoiden kanssa. On myöskin todettu hyviksi työtavoiksi. Suora konsultaatiomahdollisuus joko puhelimitse tai sähköisten järjestelmien kautta. Konsultoiva psykiatri, konsultaatiokäytännöt ja nämä liikkuvat palvelut on todettu toimiviksi. Sitten tuossa on yhteistyöhön sitten koottu tämmöinen muistilista. Tämä asia tulee myös sinne THL:n ohjaussarjan oppaaseen, mistä aamupäivällä oli puhetta. Eli on pyritty hahmottamaan niitä tekijöitä, jotka on tärkeää ottaa huomioon silloin, kun puhutaan yhteistyöstä eri toimijoiden kesken. Ja tämä antaa kuvaa siitä, että miten sitä yhteistyötä voitaisiin suunnitelmassa toteuttaa ja mistä asioista olisi tarpeen sopia ja minkä tahojen kanssa. Ja tätä voidaan käyttää esimerkiksi uuden työntekijän perehdytyksessä tai opiskelijaohjauksessa. Tai jos itse tulee uutena yksikköön, niin tämä lista voisi olla ihan käyttökelpoinen. Se näkyy aika pienenä siellä. Mutta tähän on kirjattu, että minkälaisia asioita olisi hyvä ottaa huomioon. Eli yhteistyö ja toimintatavat ihan siellä oppilaitoksen ja opiskeluterveydenhuollon sisällä. Miten esimerkiksi konsultoidaan toista terveydenhoitajaa puhelimitse, sähköisten järjestelmien kautta ja vastaavasti lääkäriä. Eli miten nämä siinä omassa yksikössä tapahtuu ja onko näistä asioista sovittu. Mitä on sovittu lääkäri, hoitaja, työparityöskentelystä? Yhteistyöstä sitten muiden toimijoiden kanssa, ryhmätoiminnasta ja tämän tyyppisistä. Ja täällä on vielä lisää sitten näitä palveluihin ohjaamisesta, hoitoketjuista, hoidon koordinoinnista ja tämän tyyppisistä asioista. Sitten on tuo osaamisen vahvistaminen, joka mainittiin jo aamupäivällä. Se on tärkeä asia, samoin on jaksamisen tukeminen ja mitä näistä eri toimenpiteistä on sitten ja onko niistä ylipäätään sovittu. No, hyvin toimiva yhteistyö, niin se on tärkeää. Ja näyttää siltä, että opiskeluterveydenhuollossa on käytettävissä
siis tämmöisiä yhteistyömahdollisuuksia, on erilaisia keinoja ja menetelmiä ja on useita toimijoita, kenen kanssa voi toimia. Haasteena usein on se laajan yhteistyöverkoston hahmottaminen esimerkiksi isoilla paikkakunnilla ja nimenomaan siten, että niillä pystytään niin kuin vastaan sen opiskelijan tarpeisiin. Ja nuo verkostopalaverit, erityisesti erikoissairaanhoidon suuntaan, ne koetaan, että ne on tärkeitä, vaikka täällä tänään todettiin, että harvoin niihin päästään, ettei opiskelija tosiaan katoaisi sinne erikoissairaanhoitoon. Tai sitten, ettei ole sellaista tilannetta, että luullaan, että joku hoitaa, mutta ei tiedetä varmaksi, että onko se nuori ylipäätään hoidossa. Ja yhteistyöstä tulee sopia, niistä yhteistyökäytännöistä, vastuista. Ja muistetaan kuitenkin se koordinaatiovastuu, että se on siellä opiskeluterveydenhuollossa. Lisäksi me tarvitaan profiilin selkeyttämistä nimenomaan siitä näkökulmasta, että nämä mielenterveys- ja päihdepalvelut ja mielenterveys- ja päihdetyö, ne kuuluu siihen opiskeluterveydenhuoltoon. Tämä ei välttämättä opiskelijoille ole niin selvä asia, ja mitä siihen palveluvalikoimaan niin kuin kuuluu. Ja tämähän vaikuttaa siihen palveluihin hakeutumiseen ja yleensä palvelujen saavutettavuuteen. Ja tuo viimeinen dia on tuosta palvelurakenneuudistuksesta, mistä kuultiin tänä aamuna ensimmäisessä puheenvuorossa. Eli se kyllä haastaa selkeästi myös tämän yhteistyön, koska opiskeluterveydenhuolto siirtyy sinne maakuntien vastuulle ja sitten osa nuorten palveluista jää sinne peruskuntaan, että miten se yhteistyö saadaan sitten toimimaan. Tuossa on tuo meidän, mistä oli aamupäivällä puhetta, tuo jo julkaistu työpaperi ja sitten tuo uusi opas, mikä tosiaan toivon mukaan tuossa vuodenvaihteen tienoilla sitten tulee ulos ja siellä on myös näitä asioita käsitelty. Joo, kiitos. Aika taitaa olla täysin. Kiitos Outi. Ja niin kuin edellistenkin esitysten jälkeen tilaa on muutamille kysymyksille tai kommenteille, olkaa hyvät. Jos te ette kysy Outilta, niin mä kysyn teiltä. Miten pitäisi ratkaista tämä opiskeluhuollon kokonaisuus tässä tulevassa uudistuksessa? Kuka haluaa vastata? Kysyn tätä siksi, että sitä tietääkseni ei ole vielä ratkaistu ja se varmaankin tulee aika paljon vaikuttamaan niin koulujen oppilashuollon kuin sitten opiskeluhuollonkin toimintaan ja sen osana vastaavan terveydenhuollon toimintaan. Mutta siis kysykää Outilta yhteistyöstä. Kiitos. Mä olisin kysynyt sitä, että mitä se käytännössä tarkoittaa, että se, jos nuori ohjataan vaikka nyt erikoissairaanhoitoon ja sitten se vastuu kuitenkin siitä on opiskeluterveydenhuollossa? No kyllä paljon puhutaan näistä hoitopalautteista esimerkiksi, että kyllä niiden kehittämisessä esimerkiksi, tai niitä tulisi niin kuin kehittää, että se tieto siirtyisi niin kuin puoli ja toisin sitten. Annetaanpa Hennalle puheenvuoro, jos haluat kommentoida. Joo. Joo, siis varmaan aikamoinen haaste tällä hetkellä. Tiedän, miten nuoret häviävät sinne erikoissairaanhoitoon, mutta siis itse asiassa, jos nuori on niin sairas,
että hän tarvitsee erikoissairaanhoitoa mielenterveyden häiriönsä. Hän on silloin erityisen tuen tarpeessa ja opiskeluterveydenhuolto on velvollinen tekemään tämän erityisen tuen tarpeen suunnitelman ja seuraamaan sen toteuttamista, jossa tietysti merkittävässä osassa on se, että hän käy hoidossa erikoissairaanhoidossa. Eli itse asiassa se on niin kuin olemassa nimettynä siellä teksteissä, miten se pitäisi toteuttaa, mutta tätä on varmaan aika vähän niin kuin tällä tavalla mielletty, mutta nyt juuri kun olen kahlannut näitä tekstejä, niin olen tullut siihen tulokseen, että se erityisen tuen suunnitelma on niin kuin vastaavaa terveydenhuollon instrumentti kuin minkä tahansa jossain, niin kuin puhutaan yleisesti terveyskeskuksessa, kroonisesti sairaille tehtävistä suunnitelmista, niin tämä on tavallaan se mutta et aikamoinen haaste saada tämä toimimaan, tämä kommunikaatio näiden tasojen välillä on kyllä perinteisesti ollut. Muita kysymyksiä tai kommentteja? Kiitoksia. Ihan sellaisen yleisen kysymyksen haluaisin tietää, että miten esimerkiksi tämmöinen, mikä on Etelä-Karjalassa, tämä Eksoten malli. Mä kaipaisin jotenkin henkilökohtaisesti itse sellaista selkeyttä tähän mielenterveysasioihin, koska mehän saadaan hirveästi tietoa pahasta olosta. Ja meillä lääkärillä on noin reilut 10 000 kohden niin kuin yhdellä lääkärillä. Ja hän kirjoittaa hikihatussa lähetteitä. Ja nyt ollaan hänen kanssaan sitten sovittu, että laitetaan psyk 1, psyk 2, että korkeintaan 2 ensikäyntiä, mutta sitten voi olla uudelleenkäyntiä ja sitten muita lisäksi vielä. Niin mä ajattelin, että semmoinen selkeä malli, mitä nyt on puhuttu, että siellä Etelä-Karjalassa toimisi, niin eikö sellaista mallia saataisi tänne kaikkialle Suomeen? Tässä ei meistä varmaan kukaan ihan yksityiskohtaisesti sitä Eksoten toimintamallia tässä, tältä osin tunne. Luulisin, että pulma on siinä, että yksi malli ei toimi koko maassa. Niin se on koko tämän niin kuin palvelujen järjestämisen kannalta kiintoisa kysymys. Siellä, missä on paljon väestöä ja pienemmät välimatkat, versus siellä, missä on vähemmän väestöä ja pidemmät välimatkat, niin nämä mallit on varmaan erityyppisiä. Jotkut tietyt periaatteet, joita tässä nyt kuin käärmettä pyssyyn sotea on joitain vuosia ajettu ja edelleen ajetaan, niin varmasti voi olla. Niin kuin ehkä kuulitte, niin mä oon pikkusen pessimistinen sen suhteen, että löytyisi yksi oikea tapa. Koska meillä kaikilla tulee elämässä olla nuoria tai vanhoja aikuisia, että me kaikki päästäisiin helpolla, ja mä ymmärsin, että siellä on se semmoinen toimintamalli, että sä pääset heti avun piiriin, ja se on niin kuin ympäri vuorokauden. Et on se vaikka suru läheisen menetyksen vuoksi, niin sä pääset puhumaan siitä. Tai sitten se ahdistus tai muu, mitä meille kelle vaan voi tulla. Niin pitäisi päästä ihan vaan ovesta sisälle. Ei niin kuin kauheita kiemuraa reittejä. Ja tänne sitten niin kuin enemmän niitä pisteitä. Tämä on varmaan ihan totta. Viiveetön niin kuin avun piiriin pääseminen on yksi keskeinen asia, ja se varmaankin on mahdollista rakentaa nyt, jos me katsotaan näitä erilaisia malleja, joita tässä sote-suunnitelmissa on piirretty, niin kyllä siinä varmaan tällainen niin kuin lähellä oleva yleinen, nopean, helposti, kynnyksettömästi saavutettava piste tulee. En mä sen suhteen ole ollenkaan pessimistinen. Mutta mitä sen jälkeen ja miten sitten erityiset tarpeet otetaan huomioon,
erityyppisissä tilanteissa, niin siinä varmaan täytyy olla erilaisia malleja eri alueilla, eri paikoissa. Vieläkö toivotte puheenvuoroja? Ellette, niin mä annan vielä Susannalle, ole hyvä.